Eli tässä on sitten meidän auton navigaattori ja se on sitä mieltä, että vastaan tulevien kaista on jumissa, että se nostaa osa. Antoi mulle liikennetiedotteet, joita me kierrettiin äsken yksi risteys ja vastaan tulijoiden kaista on tosiaan seisoo, niin tää on niinku liikenneruuhka tämä. Tätä sanotaan liikenneruuhkaksi, noin autot ei liiku. Ja se on punainen viiva tuossa vastaan tulijoiden kaista, että homma toimii. Ja me ei mennä edes kovin lujaa, kun ajetaan sillä vaan se hillitystä, kun tässä on 120 rajoitus.